Ilta, mitä sä odotat Tähdet kaudelta? No mä odotan heittäytymistä ja että voi tehdä jotenkin silleen isoja numeroita tämän ohjelman sisällä. Ja mä myös odotan paljon muiden esityksiä sitä, että miten muut heittäytyy ja mitä ne keksii. Ja mä oon tosi silleen avoimin mielin. Lähden tähän ohjelmaan ja silleen mulla on semmoinen, että voi tapahtua mitä vaan. Jännää. Onko se rohkea tyyppi? Onko heittäytyminen sulle helppoa? On. Sinä senkin. Simple. Hei, kerro meille, että kuka artisti tai voi olla bändikin inspiroi sua? Ketkä on sun esikuvia? No jo pienestä tytöstä lähtien mä oon kuunnellut näitä vahvaäänisiä Whitney Houston, Celine Dion ja ehkä nyt on Adelesta tullut semmonen, että vitsi mä jotenkin fiilaan sitä, miten se vaan menee ja seisoo lavalla ilman sen enempää mitään showta ja sitten sen niin kuin ääni vaan kantaa kaiken koko sen esiintymisen yksin. Kuinka korkeita nuotteja me tullaan kuuleen sulta tällä kaudella? Mielenkiintoinen kysymys. Siis yleensähän mä aika tykkään mennä korkealle. Yes, tätä odottaa. Kovaa. Hei, mikä on sulle kaikista ihanin hetki musiikin tekemisessä? Onko se kun sä laulat biisiä studiossa vai se kun sä esität sitä ihmisille? Mikä on se mahtavin tunne? No musta on niin... Mä tykkään siitä, jos vaikka joku uusi biisi syntyy ja se yleensä syntyy silleen, että mä istun piano ääressä ja sit mä vaan niinku soitan soinnut ja laulan sanat. Ja sit mä vähän niinku jälkeenpäin katon mitä sit tulee, mutta jotenkin se hetki on ihana, kun sä jotenkin tunnet sisällä, että nyt syntyy jotain uutta. Ja sit tottakai sit kun sitä esittää, varsinkin ekoi kertoi, niin sit se, siinä on just semmonen, nyt mä tuon tän lapsen julki ensimmäisen kerran. Onko ikinä tapahtunut biisin ensiesityksessä jotain hirveätä mokaa, että sanat unohtuu tai tapahtuu joku jäätyminen? No ei ensiesitys, mutta mulla kävi esim. Viime keikalla, mulla kävi silleen, että mä vahingossa aloin laulaa. Niin kun, mä lauloin biisiä ja sitten mä vahingossa aloitin tokansäkeistön silleen, että mä lauloinkin mun eri biisiä tokansäkeistön sanat. Wow! Se oli tosi erikoinen hetki, mutta semmonen kävi nyt just. Miten siitä selvittiin? Vaihdoitko sä vaan lennosta siihen oikeeseen biisiin? Mä olin vaan silleen, jatkoin soittamista, olin vaan silleen, hups, nyt olikin edellinen biisi vielä käynnissä ja jatkoin. Mahtavaa, tällä asenteella kuulet tähän kevääseen. Jep.